No, hyvässä johtajuudessa, niin mun mielestä, niin kuin, mä uskon, että se ei ole rakettitiedettä, että jos et sä halua ihan kovimmalle huipulle tyyliin semmoisia rooleja, mitä Suomessa on 10, niin mun mielestä 3 asiaa riittää siihen. Sulla pitää olla, sä haluat välittää, että sä välität sun tiimistä, sun firmasta, sun asiakkaista, että sä et ole siellä leipäpappina, jos näin voi sanoa siellä johtajana. Sitten on maalaisjärki, ei tarvita ydinfyysikon tutkintoa ollakseen johtava. Maalaisjärkisesti teet asioista yksinkertaisempia ja johdat sitä. Ja sitten on kyky ottaa vastuuta. Ja se on niinku surullista, että sitä ei tunnu olevan. Aina löytyy syy jostain muualta. Mutta jos on välittämistä, maalaisjärkeä, kyky ottaa vastuuta, niin aika pitkälle päästään.